vai Kepponen? Moi. No moi, hei vaan. Ottakaapa tästä tämä tällainen porkkana. Siis anteeksi. Käynpä kipaisemassa hakemassa ne. Ottakaa vain siitä 3. Niitä on 3 erilaista. Ottakaa vain siitä. Tulen sitten hakemaan ne kohta. Sisko, ota. 1. 2. Ota, nyt on mun vuori jo. Okei. Tulin nyt hakemaan tämän. Kai, minä laitan nyt tämän kannen siihen. Niin. No niin, tervetuloa uudelleen. Menen nyt sinne. Hei hei, ystäväiseni. Heippa! Bestu. Hei hei. Heippa Bestu. Mä lähden nytten. Tai no. Ehkä mä lähden nyt alas. Timantti on mun. Et sä saa varastaa. En mä varastakaan, vaan mä lainaan. No, mistä sä sait nää käyrät? Täältä. Ai. Pääsiks mä kyytiin? Tule. Noin. Tuppais nyt kärryistä. Okei. Se muuten luulee sua kautaksi. Okei, kuputetaan. Okei. Anna mä. Mä en edes... Mä en viitti vaan pilata mun kynsä. Eihän siellä ole ketään. Ei olekaan. Sä säikäytit mut tuolla sun hirveällä meikkikasalla. Sisko, pyydä sitä, mä en uskalla, se on hirveä. Kalkki vai Kepponen? Tässä on teille karkkia. Ottakaa siitä 3. Joo, mä otan ainakin ton yhden. Hei! Epä! Kiitti vaan. No hei hei. Epäs nyt sinne. Nähdään. Hei hei. Toivottavasti ei. Hei hei. No niin, koputan. Oh. Päivää, lapsukaiset. Tässä on Kalkki vai Kepponen? karkki. Tässä teille tällaiset muffinit tässä tällaiset. Kiitos. Mä saan pintin. Joo, mä otan ilomielin liilana. Oto, mä voin patkia sun ääntä. Mä otan ilomielin liilan. No, tästä mä menen ja enkä enää palaa. Aivan ahasta. Parempi lähteä. Joo. Pois sieltä vaunuista. Ei. Tuolla oli se rotta tai se. No niin, koputetaan. Minä toi jo. Hei. Karkki vai Kepponen? Niin, karkki vai Kepponen? Karkki, ottakaapas tuosta. Ole hyvä.
juostaan? No kaikki. Idiootti, juostaan nytte. No pannaan miespuvut. Meidän pitää vielä laittaa nämä viimeiset. Joo, laitetaan ne. Noin tuonne. Tai tuonne. Mä kaadoin ne. Sori, mun puhelin toi. Tai ei, se tuli viesti, kun me kattoo. Noin. Kaikki on laitettu. Paljon kaikkia. Mun kaveri vaan lähettelee viestejä nyt. Kato kuinka paljon. Kato tää timantti. Joo, kiva. Viedäks me? Kato. Noin. Nyt se on tauossa se timantti. Mä maistan. Eiks meidän kannattais mennä avuksi telttaan sisälle? Mua jo kyllä väsyttää. Jätetään nää huomisiksi, mä laitan vartion päälle. Okei. Mä menen telttaan nukkumaan. Joo, mene vaan. Noin vartion päällä. Ei, mulle tuli viesti, että meidän pitää mennä tonne aukiolle. Hei, missä sun meikit on? Mä en tiedä. No, mennään. Ne on levinnyt. Ihan sama, mennään. Hyvää Halloweenia. Joo, hyvää Halloweenia teillekin. Onko tänään siis Halloween? Siitä onkin pitkä aika. Milloin viimeksi muuten se oli Halloween?